Täytyy vielä voimaa ja virtaa. Fiiliksi lähe ajattu, lähtee Mercurykantoon. Kyllä peti hyvältä. Ennakkosuosikki istuu tässä. Sää on hyvin sateinen. Hyvin nopeasti, kyllä. Kutti! Mennäänkö kärkeen? What you think, what you think about? When you born into... No niin, ja huomenta. Kisa-aamu herätty, eli Peräpohjolan vahvin Ranualla. Starttaa kello 12, kello on nyt vartti yli 8. 8 aikaa heräilin tossa, että se on tunteroinen menneen ajan itselle tohon Ranualle. Onneksi ei sen pitempään kisamatkaa ole tästä Ranualle tosiaan hillamarkkinayhteydessä. En ole ikinä käynyt hillamarkkilla, vaikka on asunut tässä tosiaan tunnin ajan matkan päässä lähes koko ikääni. Mutta on kuullut paljon hyvää ainakin hillamarkkinoista ja kuullut, että siellä on ihan hyvää meininkiä, niin helppo katsoa. Sää on kyllä tosi epävakainen tänään, että vettä pitäisi tulla vissiin aika runsaastikin. Mutta siinä on kilipailuja, mahdollisesti mietit jotakin katosta ynnä muuta, että pystyisi niinku suoritukset tekemään niin katoksella. Vaikka tukkipunneruskin ikävä tulla hirveässä vesisattassa, kun voisi tulla ilmeisesti aika rankastikin vettä. Naapurin koira juoksee tuolla metsässä, tämän kato. Mutta joo, aamupalan syöntiin tässä. Aamupaino oli 85,3, eli saa nähdä, onko keveämmästä päästä tänään kilpailussa taas. Ihme vähän kumminkin nousi, vaikka eilen söi vähän reilummin hillaria. Niin ei noussut oikeastaan paino, mutta ei se haittaa mitään, kyllä se on latautunut silti, uskon ihan täysin. Vähän ehkä yöllä tuli hikkoiltu ja nukui vähän ehkä levottomasti, vaikka ei kyllä ressannut näkki saat yhtään. Sitä kautta ehkä neste vähän poistu, mutta ei mitään aamupalaa syöntiin. Perus aamupalaa, kaurapuuroa, kananmunia, marjoja, hedelmät. Sillä mennään sitten ehkä pikku välipala vähän riisikakkuja. Mulla on tässä valmiina pöydällä. Tää otan kisapaikalle taas mukaan. Onko tää riisikakkuja ja elektrolyyttijauhetta? Sitä mä niinku aina on. Ja tää todettiin tuolla kalotimaailmassa niin hyväksi setiksi. Ja noilla mä oikeastaan pärjää ja sitten vähän hunajaa ja ketsuppia tuohon riisikakkujen päälle. Niin sillä niinku mentiin, onko tää oli evvä ainoa mitä mä söin sitten kalotimaailmassa. Ja se toimii niinku äärimmäisen hyvin. Se toimii varmasti nyttenkin hyvin. Ja paljon vaan elektrolyyttejä ja suolaa. Kun ajan juo, niin pysyy kroppa niin hyvin nesteisenä. Eipä se karkaa nesteet. Mutta en tiedä, onko se yksi köyhemmistä kilpailusta, kun tulee painoluokkaan. En mä sitä mä en ole kauheasti puhunut, mutta jos on kysynytkin multa, että onko painoluokkia. Ei ole painoluokkia tulla ollenkaan. Eli se on painoluokkana kisaa, sinne tulee myös isompia kavereita sitä joukkoa. Mutta innolla odotan. Hyvät palkinnot on kisaille tiedossa. Video tulee. En tiedä, pystyn kameralla kuvaamaan kisasuorituksia, mutta ainakin tunnelmia kumpaan mahdollisuuksien mukaan. Mutta pitemmittä höpen, että mä laitan sitten tekemään mun aamu pientä venyttelyä tai semmoista joukasessiota, kestää noin 50 minuuttia ja sen jälkeen aamupala syönti. No niin, sää on hyvin sateinen. Tultiin just tähän urheilutalolle. Tässä pihalla niitä kisoja osa on ja osa on sitten tulla takana ilmeisesti osa lajeista, mutta keli on sateinen, niin kuin näkyy, sateenvarjoja on paljon. Tuolla näkyy sitä markkina-alueet tulla takana, mutta lähdetään nyt käymään sen liikuntahallissa varmaan sisällä, niin siellä on varmaan muitakin sitten, niin let's go! No niin, nyt ollaan täällä urheilutalolla. No en siitä tiedä, tapahtuu jotakin. Näin. Moro! Morjesta! Hei, tosiaan se oli täällä. Otetaan se arvonta nyt heti ja sitten. Joo, otetaan senkin samaan. Se suorittaa ensimmäisenä. Raimo Pikkuhoukan ottaa ei Jonni senkin. No Joni. Sitten Joni Rautiainen, juu. Mikko Kiviharju. Jees. No niin, nyt on kilpailija koko takana ja katsottiin lajit läpi, mietittiin ne ja sitten arvottiin suoritusjärjestys. En nyt muista ulkoa mikä järjestys oli, mutta en muista, että itse oli viimeinen kumminkin, että pääsee viimeisenä tekemään. Mutta vettä sattaa tosiaan pihalle ja köysinä kataan. Nyt meillä on aika ekana arm, eli istu ja veto, niin me kataan köysisatteessa, että se kastuu, niin se on kaikille sitä samaa, että ensimmäisellä on kuiva ja näin poispäin. Ja ei mitään ihmeellisyyksiä, kuvataan lajit läpi ja lähdetäänpä lämmittelemään, että se alkaa puolen tunnin päästä karkkaan. Eli tässä reitään, tuolla on tämmönen sateensuoja. Siinä tämä. No niin, jo
Ensimmäinen laji takana ja hieman pettymys on tullut, sitä ei mennyt ehkä niin hyvin kuin olisin halunnut, olisin ollut päässyt sinne karkikähinoihin sillä ajalla, mutta ei riittänyt voimat tällä kertaa, tai nopeus, miten nyt otetaan, 19 jotakin sekuntia oli ja 4 kaveria taisi olla ajalla 18, eli olisiko mennyt viienneksi tai jotakin kuuenneksi, en ole varma, mutta pitää varmistaa se vielä tuosta, mutta seuraavaksi tukkipunnerus tässä vielä tunnin huili tässä yhteensä, tein viimeisenä sen lajia. Sitä on turhaa jossitella ennen, että se on tehty nyt jo, että jos tullut viimeinen veto pikkusen pitemmälle, niin olisi ollut varmaan lähellä kärkeä, mutta ei voi mitään. Pussin poimainen temppu, tämä köysi täältä, lapset tämä köysi osaa kiinni. No niin, täällä on lasten suojassa. Jarno, Mikko, mikä fiilis? Sitten se lähti. Satku on se oppina tangossa. Ja nyt tulee potku! Kyllä antaa mennä! Jalat mukaan nyt! Noin! Tulee! Hyvä! Loistavaa! No niin, nyt nähdään Joni Rautiainen, 110 kiloa. Ja hienoa. Näinkin pienestä miestä löytyy 27 vuotta. SM-mitalia löytyy 10-vuotisen voimailutaipaleen varalta. Ja nyt 115 kiloa. No niin! Nyt tehoja. Annahan mennään. Tapoitte. Oi, ja kaunista, kaunista. No niin, yleisö kannustaa. Ai, nostaa. Ja pikku hapeet välissä. No niin, ja kättä yhteen, kyllä se vielä tulee ylös. Joo, kyllä voimistelu ykköspaikkaa tässä ja seuraavaksi nähdään Joni. Joni Rautiainen. Tästä voisi tehdä jo patsaan. Mikään ei värähdä. Niin kuin olisi lyöty rimaa tuonne taakse. Ja 30 sekuntia lähestyy, eikä mitään ongelmia. Onko tässä meidän vuoden hillanpoimia? Katsotaan. No niin, pitelee. 40 sekuntia ja kisan ehdottomasti tyylikkäintä suoritusta tällä hetkellä. Mistä tuota voimaa löytyy, kun 50 sekuntia lähenee? Kannustetaan. Eiköhän tämä mies mene kärkeen, kun huudetaan oikein kovaa. 55. Ja minuutti! Mennäänkö kärkeen? Ja nyt taitaa tulla kärkitulos, kannustetaan! Suvereenia toimintaa! No niin, nyt on 3 lajia takana, on päivittää tukia jälkeen, kun me tehtiin tuo... Krusifiksi tehtiin saman tien tuohon tukin perään. Eli tukissa, en tiedä sijoitusta, mutta 115 tuli, 120 ei nyt tullut. Mä nostin yhteensä 80, 90, 100, 110, 115, eli lähellä 120, mutta ei voi mitään jostella enää. Sijoitus olisi ollut varmaan joku top 5 joukossa ehkä, ja sitten oli tuo krusifiksi. Siinä vähän yllätin jopa itseäni, tein viimeisenä, niin oli helppo kumminkin arvottiin tosiaan järjestys sitten ennen kisoja. Niin viimeisenä tein, niin tiesin vähän mitä muut oli tehnyt, niin tähtäsin sinne, ja mä minuuttiin tähtäsin, niin tuli minuutti 10, ja se riitti nyt lajivoittoon, minuutti 7 vai minuutti 5 oli.
joka tuli toiseksi, niin nyt seuraavaksi tehdään merkkari tosiaan poiketen ohjelmasta, mikä oli alun perin tuo renkaan kääntö, mutta kun saattaa vettä, niin tehdään merkkari sillä nousevalla kuormalla aina 5 metriä ja käännös ja lisää painoa 5 metriä käännös. Lähtee siis 180 ja 30 aina lisää, eli sinne asti kun jaksaa kantaa, niin. Eli lähdetäänpä katselemaan se seuraavaksi. Niin, laitetaan semmonen. Ja sitten sen jälkeen. Elikkä, jos me haluamme tähän sen 28, mikä Tonikin nosti. Me haluamme 29, kilon enemmän Tonilla. No tämmönen pyörimä. Siinä on nyt. Ja palikka. 25. No niin, on. Ei enää. Jäi siihen. Paljon se nyt on? 29 nyt. Paljonko on päivän pohjoittelee? 28. Toni on ottanut 29. Ota mankkua siihen ja kuivaa se niistä. Video pyörii. Joo. Toni on nostanut niin, että tämä nostaa sinut. Se on helppo laji. Se hyytyy hyvin nopeasti. Kyllä. Se raja löytyy. Ei saa. Nyt se musta puristaa. Pyöriä. Se on kyllä. Kyllä se ei nouse. Rusiviksi viimeiset sekunnit, niin saa kyllä leposa. Minkälaisella fiiliksellä äijät on lähtee Mercury kantaa? Helvetin hyvältä. Ennakkosuosikki istuu tässä. Toni kantaa pelillä avuksi. Jarko Simo. Fiilis. Hyvä, hyvä. Mikko. Lähtee. Ja nykyään Helsingissä muuten ikänsä Rovaniemellä vaikuttanut mies. No niin, toisiksi kun lähdetään Marjamettölle. SM-mitalle on voimannoston puolelta tullut kovin tasku ja 10 vuotta on voimaa. Oon korkealla. Antaa mennä! Tosiaan! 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 Tosiaan!
Niin, eli nyt on tehty tuo merkkari ja sä nyt lämmitellään tai alkaa oikeastaan tuo trappariveto. Se ei oikeastaan ole kauhean korkea trappariveto, mä kuvaan kohta sitä, mutta ihan hyvä fiilis ei merkkarista, en tiedä sijoitusta, mutta pikkusen matkaa sai liikautettua sitä 390, eli me mentiin 30 korotuksella 180 kilosta ja 5 metrin matkaa käveltiin, niin vähän matkasi liikahtiin, olen ihan tyytyväinen siihen. En tiedä sijoitus tosiaan vielä, enkä kokonaissijoitusta, mutta mä kuvaan tää trappari nyt. Perällä tuossa oli monttu tässä. Otetaan varmistumaan. Ja siitä lähtee katse ylöspäin ja sitten lähtee painot liikenteeseen. Ja Taun! Ja 300 kiloa! Rautiainen ja 310 kiloa! Huutoa. Nyt on kovat. 4 kertaa oma painonsa ja mitä tapahtuu? Ei lähde. Ja se oli siinä. Löytyy vielä voimaa ja virtaa. Ja tähän tarvitaan teitä kaikkia siellä. Mitä sä älkää tulko lähelle, että hän ottaa nyt omat lähet tässä. Omat lähet. Antakaa ammoniakkia nyt esille. Ajut nokkaa. Tähän tarvitaan vihoa. Siitä lähtee. Oli kaikki pelissä. Nyt on kaikki pelissä. Nyt halutaan näyttää kunnon tulos tälle Ranualle hiemäkäydelle. Joo, olkaa hyvä. Ja siitä kahva kiinni. Ja lähtee! Kiitos! 330 kiloa! Hyvä raikuvat aplodit! Minä olen aina halunnut, kun mä vähän näitä haastatteluja tehnyt, nyt minä teen teille kysymyksen. No miltä nyt tuntuu? Hyvältä. Se riittää. Tuu tuolta. Tiivistettä. Peteekin voi tulla. Nyt on kaikki. Tupla haukka! Ei ole. Ville kans haukka. Vielä. Eikö oo? No niin, oliko? Kiitoksia. Kiitos. No niin, nyt ollaan tässä kotimatkalla jo kisoista. Kello on nyt 6. Kisat on paketissa. Kesti noin 6 tuntia kisat. Yleinen fiilis on ihan hyvä. Pikkusen tietenkin on vähän pettynyt omiin suorituksiin. Ainoastaan siinä yhdessä lajissa, siinä ensimmäisessä lajissa, kun jäi viienneksi ja se oli niin sekuntipeliä. Siinä oli 5 miestä oli sekunnissa ja voittajalla oli 18.2 ja mulla oli 19.12, eli oltiin, niin kaikki oltiin ihan niin peräytystä, että se oli ihan niin sekuntipeliä. Sehän nyt on turha jossitella enää, että olisiko se muuttanut omaa sijoitusta. Voisi voinut olla muuttaa, mutta ei sillä nyt ole väliä. Kokonaissijoitus oli 4. Lajisijoituksia en oikeastaan tiedä, että Mavessa olin 3. ja Merkkarissa oli varmaan top 5 joukossa ja Crucifixi voitin, mikä oli ihan hyvä yllätys. Tukissa olin kans varmaan jossain top 5 ehkä joukossa. Siinä tuli oma henkilökohtainen enkä 150 kiloa ja ihan tyytyväinen, mutta vähän harmittaa, että 120 ei tullut ihan tullut, että se oli kyllä hyvä, pikkusen tekninen virhe tuli ehkä siinä, mutta sitäkin on turhaa jossitella enää. Ei olisi todennäköisesti muuttunut sekään omaa sijoitusta. Ainoastaan se ensimmäinen laji jäi vähän niin sanotusti hampaan kolla, mutta täytyy sanoa se, että en yhtään huonommille missään nimessä hävinnyt, että en sitä yritä tässä perustella. Että kyllä ne ei voita, jotka, tai sijoitukset oli sen mukaan, miten mihinkin kunto oli, että kelle ei onneksi sattunut mitään haavereita ja näin poispäin, että hyvä fiilis kaiken kaikkiaan jäi. Ja iso kiitos, että sain vielä tuommoisen, vaikka niin 4. niin sain vielä tuommoisen Arlan, tai tuommoisen Felice Puseron sain ja juomapullon vielä. Ja tavallaan se tuettiin myös mun tää OSG-MM-kisamatka, oli vähän niinku tukipalakinta siinä mielessä, niin iso kiitos siitä. Mutta oli kyllä hyvät kisat, vaikka sää oli vähän huono, mutta onneksi se parani loppua, kun heidän vesi sai niinku loppu. Mutta iso kiitos kaikille kilpailijoille ja järjestäjille, Santerille, Aholalle ja oli paljon muitakin siinä niinku tekijöinä. Mutta oli niinku mielenkiintoista lajit ja Merkkari oli varsinkin mielenkiintoinen kokeilla 390 niskassa, niin muutama askel sillä, niin oli ihan hauskaa sekin. Että
että näin niinkö pienenä miehenä, niin kuuluttaja kyllä sanoi, että olin kisan kevein mies, mutta Kiviherryn kanssa juteltiin tuossa, että Kiviherryllä oli 200 rammaa ollut ampainoa vähemmän kuin mulla, että en ollut ihan kevein, mutta ei se mitään. Hyvä fiilis, kisakokemusta, näin poispäin. Tästä on hyvä sitten niin kuin jatkaa kohti OSG-valmistautumista. Ja tosiaan pettymys oli kyllä se eka lajien jälkeen aika suuri siinä, kun tuli se viides sija, kun oletin, että on ihan kärkikahinnoissa, kun katsoin, kun olin viimeisenä tekemässä näin mitä muut teki, niin mietin, että omiin voimattasoihin peilaten niin pitäisi olla ihan niin kuin siellä top-joukossa, mutta jos toiseksi viimeinen veto olisi ollut pikkusen pitempi, niin olisi tullut varmasti parempi sijoitus. Mutta tämä on semmoista ihan turhaa jossittelua, millä se yrittää tehdä itselle paremman mieleen, joka ei tule muuttaa mitään asiaa ja se ei muuta tätä kokonaista yhtään mihinkään suuntaan. Ja tästä jatketaan kohti Amerikkaa, ei tässä mitään. Palataan. Tilaa kanava ja tykkää, jos tykkään videosta vielä, niin seuraat matkaa kohti Amerikkaa. Kiitos videon katsomista.